Mitäs mun vielä piti sanoa liittyen tuohon tilan ottamiseen? Joo, niin mä ymmärsin sen, että miksi mulla ei ole ollut ongelmia ottaa tilaa, johtuu siitä, että mä en ole koskaan ollut epävarma. En koskaan. Ja tämä näkyi itse asiassa musta jo ala-asteella, että kun mä jo aiemmin puhuin tuossa siitä, että mä varsinkin nuorena mä olin hirvittävän vihainen muille tytöille siitä, että ne käyttäytyi niin kuin ne käyttäytyi. Ja tämä on myös yksi asia, mistä mä olin niin vihainen. Esimerkiksi ala-asteella tytöt siis ihan suoraan sanoen antoi poikien kiusata itseään. Tyyliin poikaporukka saattoi tulla jostain ja sitten ne alkoi vaan höykyttää tyttöjä ja tytöt vaan meni tyyliin jonkin nurkkaan itkeen. Ja sitten ne meni kertoa opettajalle, pojat kiusaa, kun mä olin vaan sillä lailla, että voisitteko nyt niinku tulla ja vedetään niitä poikia pataan? Niinku, miksi te niinku kitisette siinä? Mä olin vihainen tytöille siitä, että ne ei niinkun pistänyt pojille hanttiin. Mulla siis jo ala-asteella mulla oli semmosia, mä niinku jouduin semmoisiin tilanteisiin, missä niinkun mä jouduin yksin pistämään poikaporukalle hanttiin, koska muut tytöt vaan meni nurkkaan, niinku, siis kirjaimellisesti menivät nurkkaan niinkun nyyhkimään. Ja tää oli mulle vaikeeta. Siis mä häpesin sitä, että niin kuin mut tyttönä luettiin samaan porukkaan noiden kitisijöiden kanssa. Tämä oli mulle oikeasti vaikea asia niin nuorena. Ja mun detransitiossa oli erittäin isona ja oleellisena aspektina se, että mä opettelin hyväksymään sen, että muut tytöt ja naiset on sellaisia kuin ne on. Ja tämä vaati multa todella paljon työtä. Tämä oli mulle oikeasti vaikeaa. Ja eli mä sisäistin sen silloin nuorempana. Mä sisäistin mun omat erittäin katkeroituneet muihin naisiin kohdistuneet tunteet. Niin kun, mä niin kun, Ne kääntyi niin kuin mulla sisäänpäin ja ne kohdistui muun itseeni. Ja niin kuin, mä koin itseni hirvittävän ällöttävänä siksi, koska mä oon nainen. Eli siinä oli mun, niin kuin mun omat muihin naisiin kohdistuneet tosi ikävät tunteet niin kuin kääntyi muun sisäänpäin ja mä tukehduin siihen mun katkeruuteen. Ja tämä oli mulle nuorena niin kuin ihan hirvittävän vaikeeta. Ja niin kuin yksi erittäin iso aspekti mun detransitiossa odottelin hyväksymään toiset naiset. Eli se, että toiset naiset on tommosia, niin se on ok, se on jopa hyvää. Mä oon nykyään sitä mieltä, että niin kuin naiset on kauniita. Että niin kuin naisten tommoset ominaisuudet, jotka mulle itselleni nuorempana oli kauhean vaikeita, niin nykyään mä oon sitä mieltä, että ne on kauniita ja mä arvostan niitä. Koska kaikilla asioilla on monta puolta. Eli niin kuin mä äsken sanoin, että mun omalla aggressiivisuudella, niin tietyissä tilanteissa siitä on ehdotonta haittaa, kun taas toisissa tilanteissa siitä on yksinomaan hyötyä. Ja se syy, että miksi mä kykenen tekemään sellaisia asioita, joita jotkut toiset ei kykene, johtuu siitä, koska mulla on semmoinen ominaisuus, joka näiltä toisilta puuttuu. Eli asioissa on niin kuin yksi puoli ja niissä on kääntöpuoli. Kaikki asiat tässä elämässä on sellaisia, että niin kun, niillä on monta puolta. Ei ole olemassa niin kun yksiselitteisesti hyvää tai huonoa ominaisuutta esimerkiksi ihmisessä, vaan se on kontekstiriippuvaista. Ja vastaavasti taas on olemassa sellaisia ominaisuuksia, jotka sulkee toinen toisensa pois. Eli on olemassa sellaisia asioita, että ne eivät voi esiintyä samassa ihmisessä. Eli jos ihmisellä on ominaisuus X, josta mä tykkään, niin on hyvin todennäköistä, että samassa ihmisessä ei voi olla ominaisuutta Y, koska se ominaisuus X pois sulkee ominaisuuden Y. Ja tämä esimerkiksi pätee muuhun siten, että mä en ole sensitiivinen ihminen, mikä tarkoittaa sitä, että kun tulee tilanteita, joissa pitäisi olla sensitiivinen, niin mä en osaa. Mä en pysty. Joten sen takia tämä olisi niin kiva, että me voitaisiin ihmisinä tehdä enemmän yhteistyötä, koska niin kun meillä on tarpeeksi monta erilaista ihmisyksilöä, joilla on kaikilla erilaisia ominaisuuksia, niin silloin ne toimii sellaisena koneistona, jonka rattaat vaan pyörii. Ne on yhdessä enemmän kuin ne on osien summa. Eli jotta mä voisin tehdä jotakin yhteiskunnallista toimintaa, semmoista isompaa toimintaa, niin mä tarviin yhteistyökumppaneita.
mä en voi tehdä yksin hirveästi mitään. Koska multa puuttuu semmoisia ominaisuuksia, joita tarvitaan taas sitten joissain toisissa asiayhteyksissä. Joten sen takia niin kun mä niin haluaisin rakentaa jotain semmoisia niin kun isoja yhteistyöverkostoja, koska niin kun mä tiedän, että mulla on joitain vahvuuksia, mutta mulla on myös aivan ehdottomia heikkouksia. Kun taas sitten jollakin toisella ihmisellä saattaa heikkoudet ja vahvuudet olla täysin päinvastoin kuin mulla. Joten silloin, kun me toimitaan tiiminä, niin me tuetaan toinen toisiamme. Mutta sitten lisää niistä ominaisuuksista, niin vastaavasti, jos ihmisellä on ominaisuus X, niin sen mukana todennäköisesti tulee mukana ominaisuus A. Eli ominaisuudesta X seuraa ominaisuus A. Joten nyt kun sä vaikka niin kuin vertailet muita ihmisiä ja ihmettelet, että miksi ne käyttäytyy niin kuin ne käyttäytyy ja miksi ne ei voisi käyttäytyä näin ja näin ja näin, johtuu siitä, että niin kuin ominaisuudet tulee sillä lailla, että ne joko niin kuin poissulkee toinen toisiaan, tai sitten niiden ominaisuuksien mukana tulee semmoisia juttuja, joista sä et välttämättä ehkä tykkää. Mutta sitten jos siitä samasta ihmisestä poistetaan nyt se ominaisuus, jonka mukana tuli niitä juttuja, niin sen jälkeen siitä ihmisestä katoaa jotakin niin kuin tosi olennaista. Mikähän mun piti päästä tällä ylinnällä? Tässä oli nyt joku taka-ajatus. Mä lähdin jotenkin selittämään kauhean pitkällisesti jotakin asiaa. Nyt mä unohdin jo se, että mikä se mun pointti oli. Joo, naisten ominaisuuksista puhuin. Eli mä siis ymmärsin aikuisiällä sen, että nämä naisten ominaisuudet, joista mä en silloin nuorena tykännyt, niin niillä on tarkoitus. On tarkoitus, että miksi naisilla on sellaisia ominaisuuksia kuin niillä on. Ja silloin nuorempana mä kykenin näkemään nyt ainoastaan ne huonot puolet. Mutta kun ominaisuuksissa on monta puolta, eli niissä ominaisuuksissa on myös se hyvä puoli. Ja nyt, jotta me pystytään tässä yhteiskunnassa toimimaan niin kuin mahdollisimman tehokkaasti ihmisinä ja tiimeinä ja yhteisöinä, niin meidän pitää nyt niin kuin tiedostaa eri ominaisuuksien vähän niin kuin käyttötarkoitukset. Ja sille on olemassa joku ihan selvä funktio ja käyttötarkoitus, että miksi naisilla on sellaisia ominaisuuksia kuin niillä on. Ja nyt tähän liittyy se, että kun naisella on ominaisuus I, joka on tarpeellinen, niin nyt sen ominaisuuden I mukana tulee lisäjuttua, joka ei välttämättä ole musta niin kivaa. Mutta kun, jos mä arvostan sitä ominaisuutta I, niin se on, mun niin kuin täytyy vaan nyt hyväksyä se, että niin kuin sen mukana tulee lieveilmiöitä. Pystyisinköhän mä nyt antaa tästä jonkun hyvän esimerkin. Mun nyt pyörii se hoivavietti vaan nyt tässä päässä. Ehkä mä jätän väliin. Jätän väliin. Kello on nyt sen verran paljon, että mun tarvitsee jatkaa tästä aiheesta jossakin toisessa striimissä. Eli mun detransitiossa oli siis paljon kyse myös siitä, että mä opin arvostamaan naisten ominaisuuksia. Mutta mun on edelleenkin suoraan sanoen mahdotonta olla niin kuin osa naisporukkaa. Mä en vaan ole yksi naisista. Mutta mä jouduin senkin hyväksymään, että mä tulen ikuisesti olemaan tämmönen nyt jännä friikki. Mutta toisaalta sitten, nyt kun mulla on tämmönen ääni, niin mä oon huomannut, että monet naiset lukee mut pikkasen eri tavalla kuin mitä ne lukis jotakin toista naista. Ja sitten varsinkin siinä kohtaa, kun mä sanon, että mä oon lesbo, niin sitten siinä kohtaa niiltä tippuu joku juttu pois. Ne niinku ihan selvin nähden niinku rentoutuu sitten. Ja toinen juttu, minkä mä oon huomannut, että varsinkin silloin, kun mä pistän miesten puvun päälle, niin naisten käytös muuttuu niin kuin ihan toisenlaiseksi. Mutta sitten, kun mä laitan hameen ja korkokengät, niin sit alkaa tulla taas pahoja katseita naisilta. Mutta sitten, vaikka mä oon niin kuin muuten täysin samanlainen kuin mitä mä niin kuin oon aina, mutta sitten, kun mä vaan laitan niin kuin miesten puvun päälle, niin heti naiset suhtautuu mun ihan toisella tavalla. Niin mä oon huomannut, että niin kuin naisporukoissa mun on helpompaa olla silloin, jos mä pukeudun niin kuin miesten pukuun.
Tämä on jotenkin mulle nyt aina ollut tämä niin kuin naisena oleminen ja naisten kanssa oleminen ja tämmöinen niin kuin naiseuden osana oleminen on aina ollut mulle kauhean vaikeaa ja mä oon joutunut hirveän paljon tekemään töitä ja myös niin kuin yksinkertaisesti vaan niin kuin alistumaan joihinkin asioihin, että no kun se nyt on näin, että niin kuin hyväksyn nyt vaan ja niin kuin yritän vaan nyt sitten tyyliä. Anna asioiden tyyli vaan mennä toisesta kormasta sisään toisesta ulos sen sijaan, että mä ahdistuisin niistä, niin kuin mä nuorempana ahdistuin ihan hirveän paljon. Niin enää nykyään mä en viitsi. Tämä on joku mun outo elämän kohtalo, että mä synnyin ihan täysin friikiksi. Et mulla on ihan oikeasti jotkut piuhat niin kuin ihan toisella tapaa päässä kuin mitä muilla naisilla on, niin kuin ihan oikeasti. Ja mä oon kärsinyt siitä tosi paljon ja mä kärsin siitä yhä. Mutta nyt se, että mikä mua on auttanut, on nimenomaan nyt se sellainen psykologinen prosessointi. Eli mä oon oppinut uudenlaisia tapoja suhtautua asioihin. Ja mä oon oppinut tosi paljon myös arvostamaan ja tykkäämään semmoisista asioista, joita mä vihasin patologisesti joskus nuorempana. Mutta se on kokonaan toinen tarina jo. Tähänkin aiheeseen liittyy siis ihan hirveän paljon kaikkea settiä, mitä mä en varmaan mun kanavalla tule edes käymään läpi, koska tämä on niin pitkä juttu. Niin nämä tulee sitten siihen mun kirjaan.